Et ratkaisun paikalle, että jos Herra on, Jahvi on Herra, niin seuratkaa häntä, jos Baal on Herra, niin seuratkaa häntä. Ja niin se on tänäänkin tehtävä tämä ratkaisu, että päätetään seurata Herraa Jeesusta, eikö niin? Se on tämän päivän asia. Kiitos Jumalalle. Minäkin muistan, kun nostin käteeni ylös Karjalan talolla ja Työväen talolla ja ajattelin sitten, että nyt on tälle tielle lähetty jo sillä siisti, että tässä sitten pysytään ja jatketaan. Mutta siis se ei ollut minun varassa tämä asia. Kun seurakunta tekee tämmöistä evankeliumin työtä, niin se on Jumalan kutsu. Ja siihen sisältyy siis iankaikkinen elämä, siihen Jumalan kutsuun, siihen sanaan, joka tulee ihmiselle. Se on kerralla synnit, anteeksi, iankaikkinen elämä. Sinunkin tehtäväsi on tänään, niin kuin tässä on kuultu, niin uskoa Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä vilpittömässä kääntymyksessä Herran puoleen. Kaikki synnit, anteeksi, ja iankaikkinen elämä. Sitä paholainen ja vanha Aatami vihaa. Mutta Jumala rakastaa tätä luottamusta, joka ihmisillä on Jeesukseen. Hän rakensi kaiken Herran Jeesuksen Kristuksen varaan. Maailman kaikkeus on rakennettu Herran Jeesuksen Kristuksen varaan. Ja samaten pelastus. Ja voin siitä kyllä varmuuden vuoksi niin vielä lukea tästä pikkasen tästä asiasta esimerkiksi. Otetaan kolossalaiskirjeestä ja siellä on toisessa luvussa aika tiukkaa sanaa. Häntä, joka on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät, tässä on vähän epätarkka käännös. Alun perin tässä on rakkautensa pojan valtakuntaan. Hänessä on meillä lunastus syntien anteeksi saaminen ja hän on näkymättömän Jumalan kuvaa esikoinen ennen kaikkea luomakuntaa, sillä hänessä luotiin kaikki, mitä on taivassa ja mitä on maan päällä. Näkyväiset, näkymättömät, olkoot ne valtaistumia, herrauksia, hallituksia tai valtoja. Kaikki on luotu hänen kauttaan ja häneen. Ja hän on ennen kaikkia ja hänessä pysyy kaikki voimassa. Hän on ruumiin, se on seurakunnan pää, joka on alku, esikoinen kuolleista nousseiden joukossa. Että olisi kaikessa ensimmäinen, sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä asuisi. Ja että hän tehden rauhan hänen ristinsä veren kautta. Hänen kauttaan sovittaisi itsensä kanssa kaikki hänen kauttaan sekä maan päällä että taivaissa. Teidätkin, jotka ennen olitte vieraantuneet ja mieleltäne hänen vihamiehiensä pahoissa teoissanne, hän on nyt sovittanut poikansa lihan ruumiissa kuoleman kautta. Asettaakseen teidät pyhinä ja nuhteettomina ja moitteettomina eteensä. Jos vain pysytte uskossa, siihen perustuneena ja siinä lujina, horjahtamatta pois sen evankelion toivosta, jonka olette kuulleet, jota on julistettu kaikessa luomakunnassa taivaan alla, jonka palvelijaksi minä Paavali, minä Olavi, Väinö, Markku ja niin edelleen. Olen tullut. Rakkaat ystävät, kun on saanut evankelista viran, niin täytyy olla selvillä tästä ilosanoman asiasta. Ja sehän on taas tässä Raamatussa selvitetty.
on kolme virkaa, jolle ei kukaan mahda mitään. Ne tulee suoraan Jumalalta. Se on apostoli ja profeetta ja evankelista. Ja näissä kahdessa apostoli ja profeetan virassa on seurakunnan perustus. Sitten evankelista on siinä kolmantena tukemassa tätä asiaa. Sitten tulee niitä virkoja, joiden kanssa me ihmiset myös ollaan päättämässä ja tekemisissä. Ja niitä on nämä muut seurakunnalliset virat. Paimenet, opettajat, vanhimmat, sitten diakonit. Näissä tehdään valintoja seurakunnan ja ihmisten keskellä. Ja sitten on yksi virka, jota ilman ei kukaan pelastu. Arvatteko, mikä se on? Se on myöskin suurin virka. Ehkä kaikkein vähiten tavoitelluin seurakunnassa. Ja se on kahdeksas. Kasi tarkoittaa iankaikkista elämää. Se liittyy siihen sanaan, kun Jeesus sanoi, että kaikki, minkä olette tehneet yhdelle näistä vähimmistä veljistä, niin sen olette tehneet minulle. Ja se, mitä olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähimmistä veljistä, niin sen olette jättäneet tekemättä minulle. Mikä se virka on semmoinen? Jeesus sanoi, että se teistä on suurin. Jeesuksella oli tämä virka. Kun hän sanoo, kuka sanoo, mikä se on? Palvelija. No palvelija, niin. Minä teidän keskellänne olen se, joka palvelee. Tässä on, ystävät, se virka, jonka pohjalla pelastus seisoo. Jeesus palveli meitä kaikessa. Hän on maailmankaikkeuden Herra ja kuningas. Olen joskus naureskellut vähän, kun on noita johtajaa. Tehtäviä opetellaan, jotta pitäisiköhän joskus järjestää ihmisille koulutusta palvelijatehtävästä. Mahtaisiko tulla paljon opiskelemaan tässä asiassa, ystävät? Siinä on se varsinainen tehtävä. Pitäisikö opettua jalkapesusta? Tämä on Jumalan antama järjestys seurakunnassa. Se teistä, joka palvelee, on suurin ja se ei käy kenenkään ihmisen pirtaan. Se on varma asia, että vanha Aatami ei lähde sille tielle. Se on uusi ihminen, pelastettu ihminen, joka on palvelija, joka sisimmässä on ottanut tämän kutsun vastaan. Iloitsemme siitä, että meillä on siis herrojen herra ja kuningasten kuningas seurakunnassa, joka on ensisijaisesti palvelija, hyvin nöyrä ja pitkämielinen meitä ihmisiä kohtaan. Ystävät, saattaa olla, että kaveri 70 vuotta vastustaa Herran sanaa ja hän on kärsivällinen. Saattaa olla, että joku lähtee sitten vasta 80-vuosikymmenellä joskus Herraa seuraamaan ja Herra sanoo, että tervetuloa. Ollaan oltu huonossa väleissä, mutta nyt on asia selvä. Ajatelkaa tätä palvelemisen ja nöyryyden mielenlaatua, joka kaikki valtiolla, herrajen herralla ja kuningasten kuninkaalla on tänä päivänä. Sen takia joskus pitää olla pikkasen kärsivällinen veljien sisarten suhteen, jotta se Jumalan rakkaus saisi jotain aikaiseksi todellista meidän keskuudessamme. Tässä nyt on hirveän paljon ollut jo asiaa, niin vielä olen tässä vielä yhden laulin ja toivotan Jumalan siunausta edelleen. Kiitämme Herraa näistä vakavista sanoista ja pelastuksen sanoista, joita tänään on kuultu. Ja evankeliumi on yksinkertainen asia. Jumala on niin yksinkertainen kaveri, jotta hän pystyy lähestymään sillä tasolla, millä ihminen on. Täsmälleen. Oli minkälainen ihminen tahansa. Sen takia hän järjesti tämmöisen
kuningasten kuninkaan ja herrojen herran ohjelman, joka on maailman yksinkertainen asia, että jokainen, joka uskoo häneen, niin pelastuu. Otan vähän ylempää. Mihin kapuun piilotin? Tuossa. Koitin piilottaa kapon, mutta löytyi. On todellinen viisaus, Kristuksen tää tutkimaton rikkaus. Armostaan on todistuksen antanut kertoen sen seurakunnan kautta nyt. Kuninkaaksi valitsi hän Daavidin, siemenen näin lupasi ja antoikin. Jesuan taivaan isä maailmaan ikuista, nyt tarjoaa pelastusta. Jumalasi peruta ei sanojaan, muutosta ei sana sano milloinkaan. Tänään hän kanssasi on sanassaan tarttumaan, siis sanansa käy joutuisaan. Herrasi, hän karjuu kuni leijonaa sitten taas, hän julistaa kuin karitsaan. Paimentaa nyt taitavasti kansansa, rakkaus on tekojensa voimana. Ikuinen on aivoitus tää Herramme, kiitoksen siis hänelle nyt lausumme. Päätetty on Kristuksessa pelastus, uskovan on täydellinen armahdus. Taivat siis ylistystä lausukaa, vallat kaikki hälle tuokaa kunniaan. Kristityt, nyt Herrastanne kerskatkaa, voittoisa on sydän, joka rakastaa. Todellinen viisaus ääretön, ain Jesuan on rakkaus. Tänäänkin nyt armonsa on voimassaan, kiittäen saat hyvyydessään vaeltaa.